riittävän pieni. Nää ei ole liian isolla aukeamakulmalla. Toi on siinä ja siinä toi, mikä tuolla ajalta tulee. Putoo. Käytetään vaan hyväksyttyjä välineitä, tarkastettuja kamoja. Nämä palokunnan välineet on kaikki hyväksyttyjä ja tarkastettuja kamoja. Käytetään vaan terässulkurenkaita ja niillä on köydet kiinnitetty tonne. Köysien vähimmäispaksuus on 11 mm rekisteröity, käytännössä 10,5 millistä köyttä käytetään. Katsotaan, että lasketuslaitteet on kunnossa, tarkastetaan ristiin varusteet, sen te olette varmaan tehnyt jo. Jos riisuu varusteet, pukee uudestaan päälle, uusi tarkastus. Kypärä päässä, kun mennään tuohon tornin puolelle koko ajan. Putoamisvaarallinen alue ylhänä alkaa siitä, kun noustaan rappuset ylös siihen ylätasalle ja astutaan sivuun, niin siinä on. Ja silloin kun ollaan putoamisvaarallisella alueella, niin ollaan vähintään yhdellä lemhännällä kiinni siellä. Vastaat sitten ensiavun antamisesta. Pelastusparina toimii ensisijaisesti. Mä lähden pelastaa, jos joku jää köyteen kiinni. Ja sitten seuraava suorittaja, jolla on valjaat päällä, toimii tarvittaessa sitä turvaa. Jos mulle sattuu jotain, niin ensisijaisesti mut tulee hakemaan evenneuvoin se, kenellä on valjaat päällä. Se on varmaan kaikille selvä. Osoite on selvä. Männistön tie 2, Kellokoski. Jos tarvitsee, että sattuu jotain, tarvitsee hälyttää apua, Petri vastaa siihen. Tässä on tärkeää, että tullaan hitaasti tää alas nykimättä kauemmin, koska jokainen nykäys rasittaa köyttä huomattavasti. Joo. Ja sitten siitä kunnon naksatus kuuluu hyvä. Sitten kiristetään se niin tänne pitkälle, että sulla on mahdollisimman lähellä tätä solmua se lasketusta. Tää tehdään sen takia, että sä on niin mahdollisimman ylös jää, kun sä lasket itses köyden varaan. Sun ei tarvitse tavallaan tiputtautua. Sä oot täällä kiinni ja sä oot tossa kiinni. Nyt sitten se asappi. Eikä se on sulla rintakyttömässä, ei ole. Kyllä vaan. Ja kansi tehdä näin, että tosta testaa. Siinä. Joo. Katot vaan mihin meet ja niin edespäin. Asappi tulee ihan rauhassa siinä mukana niin kuin näet, niin putoilee omalla painollaan. Eli se toimii just niin kuin kuuluu. Hyvä.